Kiitos. Oli kyllä ilo kuunnella Matti Alahuhtaa, koska kun katsoin sitä, Matilla oli kalvo, jossa oli kriisit, oli kännykkäliiketoiminnan muutos ja oli sitten kriisi 2008 tai se talouskriisi ja sitten oli pandemia, niin voitte olla varma, että meilläkin nämä asiat on ollut hyvin esillä ja hänen analyysinsä on täysin oikea. Se on niin kuin ihan juuri sellainen. Ilo oli tehdä Matti Alahuhdan kanssa pitkään töitä. Matti Alahuhta oli pitkäaikainen UPM:n hallituksen jäsen ja sitä kautta toi kyllä varmasti johdolle suurta tukea. Muutos on todellakin mahdollisuus. Me oltiin UPM:ssä pitkään monoliitti. Me oltiin yhtiö, jossa paperiliiketoiminta oli se, jota rakennettiin, kunnes me niin kuin ymmärrettiin, että meidän pitää päästä tästä monoliitista irti 2004-2006, kun me se ymmärrys tehtiin ja sen kautta ruvettiin muuttamaan toimintamallia, ruvettiin arvopohjaiseen johtamiseen. Matti käytti hyviä termejä tuolla. Luottamus on äärimmäisen tärkeä niin kuin johdon sisällä, johdosta hallituksen, johdosta omistajille, jotta se strategia sitten pystytään implementoimaan vauhdikkaasti. Ja siitä eteenpäin sitten UPM:ssä tietysti tehtiin myös strategiatyötä hyvin tarkkaan. Katsottiin maailman megatrendejä, mitkä on ne asiat, millä tavalla yhtiö voidaan saada kasvuyhtiöksi. Nyt me olemme sitä. Meillä on edelleen se meidän paperiliiketoiminta, joka tuottaa äärimmäisen hyvin kassavirtaa. Se on meidän haastavin bisnes, mutta me pidetään siitä kiinni, koska se on viimeisen 5 vuoden aikana tuottanut yli 2 miljardia vapaata kassavirtaa. Ja se 2 miljardia on vahvistanut tasetta ja se on antanut meidän mahdollisuuden sitten meidän muiden 5 liiketoiminnan kasvaa. Se on rahoittanut myös vahvasti meidän näitä bioalkuisia, biopolttoaineet, biokemia, biomedikaalit, biokomposiitit, sitä kasvua. Eli tämmöinen transformaatio on kyllä monitahoinen ja siihen liittyy monta kohtaa. No tietysti talouskriisi oli yhtä lailla tiukka paikka yhtiölle, mutta siinäkin tämä toimintamallin muutos loi sen läheisyyden, jossa Matti Alahuhta korosti ostoliiketoimintaa, jota mä oon korostanut viimeisen 15 vuotta, että sen ostotoiminnan raaka-aineiden hallinta plus se markkinoiden pitää olla niin lähellä toisiaan, jotta tehdään koko ajan markkinoilla oikeita päätöksiä. Yhtiön 3/4 oli superhieno, me tehtiin 779 miljoonaa tulosta, paras tulos koskaan, joka on pitkäaikaisen työn tulos, se ei ole itse asiassa niin kuin vain 1/4 tulos. Me ollaan kyllä, niin kuin varmaan teistä jokainen tietää, niin UPM kyllä herättää tunteita monellakin tapaa. Alkuvuodesta meillä oli haasteita siinä, että me haluttiin mennä liiketoimintakohtaiseen työmarkkinaratkaisuun, joka me sitten saatiin tehtyä. Yhtiötä johdetaan liiketoimintakohtaisesti. Me tehtiin erittäin hyvä tulos. Tästä vuodesta tulee ennätys vuosi yhtiön tuloksessa. Nähdään vähän myöhemmin, millä tavalla se tuloskunto on kehittynyt koko ajan positiiviseen suuntaan. Tase on vahva. Ja sitten meistä on tullut kasvuyhtiö. Me ollaan tämän teollisuuden ylivoimasti kasvavin yhtiö. Meillä on yli 3 miljardin hankkeet menossa. Ja sitten meillä on paljon isoja innovaatiohankkeita menossa, jotka läpimurtaessaan, niin kuin meillä esimerkiksi biopolttoaineessa on tehty selvä läpimurto, ne kyllä muuttaa yhtiötä merkittävästi. Yhtiön niin kuin yhteinen nimittäjä on metsäbiomassaan liittyvät tuotteet, eli kaikki se carbon farming tai metsäbiomassa, joka meidän lähtökohtaa meidän toisessa päässä strategiaa on tietysti se, että me tehdään fossiilisia raaka-aineja korvaavia raaka-aineita. Me ollaan materiaaliyhtiö, biomateriaaliyhtiö, joka tekee näitä. Liiketoiminta-alueet näkyy tuossa kuvattuna. Meillä on 54 tuotantolaitosta, meillä on 17 000 työntekijää. Me toimitaan lähes kaikkialla globaalisti. Meillä on erittäin globaali yhtiö. Asiakkaita 14 000 ja sitten 200 miljoonaa loppukäyttäjä meidän tuotteistolle ja niin edelleen. Kasvu ja uudistuminen on ollut yhtiön fokuksessa jo vuosi, toistakymmentä vuotta. Tämäkin on mun 17. kerta, kun olen täällä messuilla ja sitten kaiken kaikkiaan, niin kohta 20 vuotta olen ollut yhtiön toimitusjohtaja. Se on pitkäaikainen periodi, jossa yhtiön transformaatio ja uudistuminen on ollut koko ajan meillä fokuksessa ja
oikeastaan tänä päivänä mä oon vielä innostuneempi kuin silloin alkuaikana, koska silloin piti laittaa monia kulmakiviä paikalleen niin kustannuskilpailukykyisessä taseessa, johtamisessa, palkitsemisjärjestelmissä, monissa asioissa, joista Matti Alahuhta minusta äärimmäisen ansiokkaasti tuossa äsken kertoi. Mutta yhtiöstä on tullut kasvuyhtiö. Meidän kolme kasvukärkeä on tietysti jo keskellä kuitutuotteet, jossa meidän Paso de los Toroksen Uruguayn sellutehtaan käynnistyminen on ihan tuossa ovella ensimmäisen neljänneksen lopussa. 2023 tulee olemaan maailman kilpailukykyisin, yksi maailman suurimmista sellutehtaista, tekee erittäin kilpailukykyisesti tuotteita korvataksemme taas niitä fossiilisia raaka-aineita eri markkina-alueilla. Meidän markkina-alueet tulee Aasia, Eurooppa ja Pohjois-Amerikka, kaikki isot markkina-alueet. Biojalostus, meidän biorefining business, niin kuin sen alueen nimi on biorefining asiat, niin siellä nämä liikenteen polttoaineet, biokemikaalit on meidän fokuksessa, biomedikaalit ja biokomposiitit. Ja siellähän meillä on nyt ensimmäinen jo yli 300, lähes 400 miljoonaa liikevaihtava hanke, joka meidän Lappeenrannan biopolttoainelaitos tekee erittäin hyvää tulosta, on yksi yhtiön parhaiten tällä hetkellä kannattavista bisneksistä, jolloin me ollaan osattu kääntää yhtiötä uuteen malliin, ja biokemikaalit seuraa sitten ensi vuoden lopussa, kun meidän Saksan Loinan tehdas ensimmäisenä maailmassa tulee valmistamaan biokemikaaleja, joilla voidaan korvata fossiilisia raaka-aineita, onpa ne sitten hiiltä, kaasua tai öljyä. Koska itse asiassa tässä meidän tulevaisuudessa ja kaiken kaikkiaan tämmöisessä niin kuin fossiiliraaka-aineen vapaasta tulevaisuudesta me tarvitaan tällaisia uusia tuotteita, kuten esimerkiksi tämä biokemia. Palataan siihen vähän myöhemmin. Ja sitten erikoispakkausmateriaalit, jotka tietenkin tulee megatrendistä, että meillä on enemmän e-kauppaa, meillä on enemmän pakkauksia, tarvitaan edelleen enemmän merkitsemistä. Meillä on sekä tarrapapereita ja erikoispapereita, jotka on pakkaus, ja erikoispapereita ja tarrapapereita, sekä tarralaminaatteja, joka on meidän Raflatakin business. Tarralaminaatithan on tämmöinen UPM-innovaatio, että se lähti silloin monta kymmentä vuotta sitten liikkeelle yhtiössä, ja nyt se hipoo jo sitten tämän vuoden lopussa 2 miljardin liikevaihtoa, eli tosi merkittäväksi liiketoiminnaksi käynyt. Vanerit ja energialiiketoiminta tietysti on viime viikot ja viime kuukaudet ja viime kvartaalit sieltä keväästä niin ollut hyvinkin esillä. Yhtiöhän on erittäin vahva energiayhtiö siinä, että meillä on monia muita toimialoja. Me ollaan Suomen toiseksi suurin energiatuottava yhtiö. Me ei myydä kuluttajille, me myydään meidän energia ja sähkö sinne pörssiin. Vaneriliiketoiminta, me ollaan johtava vaneritoimija Euroopassa ja vielä enemmän sitä sen jälkeen, kun sekä Venäjä että Valko-Venäjä on sulkeutunut tästä toimitusketjusta. Meillä on tosi vahva asema ja me tehdään erittäin korkean tason vanerituotteita. Graafiset paperit, niin kuin sanoin, niin aika moni kilpailijasta on päättänyt, että me luovutaan tästä bisneksestä. Meille tämä on semmoinen moottori, joka luo niitä mahdollisuuksia tämän yhtiön transformaatioon. Se moottori tarkoittaa, niin kuin sanoin, niin 2 miljardin vapaata kassavirtaa investointien ja poistojen ja kaikkien kulujen jälkeen, niin meillä jää sitä 2 miljardia viimeisen 5 vuoden aikana jäänyt vapaata kassavirtaa. Ja siinä me meinataan olla paras, mutta se tarvitsee myös vähän erilaista johtamista kaiken kaikkiaan kuin nuo muut. Tuosta jo mainittiin, tuossa on muutama hyvä kuva siitä kertoakseni, että nyt me ollaan ovella, me ollaan kohta valmiita meidän Paso de los Toroksen tehtaalla, joka on siellä Uruguayn keskiosassa, joka tulee olemaan maailman yksi kilpailukykyisin sellutehdas. Sen kassakustannustaso on $280 toimitettua sellutonnia kohtaan, ja kaiken kaikkiaan se tulee kasvattamaan UPM-selluliiketoimintaa 50%. Kuvatkoon selluliiketoiminnassa hyvin sitä, että minkälainen muutos me on saatu aikaan 2009 alkaen. 2008 muistaakseni UPM möi markkinoille 30 000 tonnia sellua ja käytti itse sisäisesti
varmaan lähelle 2 miljoonaa tonnia, mutta sanotaan noin 30 000 tonnia myytiin markkinoille. Tämän muutoksen jälkeen me myydään lähes 4 miljoonaa tonnia markkinoille. Meistä on tullut yhtäkkiä markkinasellun valmistajana yksi maailman suurimmista. Me ollaan siellä 5 joukossa ja tämä on kaikki tapahtunut niin kuin 12 vuodessa. Ja sellusta haluan aina sen suomalaisen sanoa, kun Suomessa sanotaan, että sellu ei ole jalostusarvoltaan korkeata. Sitä vähän riippuu, että mistä näkökulmasta sitä katsoo, mutta sellun taloudellinen merkitys Suomelle, yhtiölle, tälle liiketoiminta-alueelle on varmaan yksi merkittävimmistä koko. Eli taloudellinen arvon lisä sellussa on erittäin suuri. Tietysti se käyttää paljon puuta, se käyttää paljon logistiikkaa ja sitten nämä sellutehtaat on isoja. Eli se on taloudellisen lisäarvon muodostajana, väittäisin tämän toimialan yksi parhaista tuotteista, että meidän ei kannata ajatella, että se on vain sellua. Samahan tässä vetytaloudessa, josta puhutaan nyt joka päivä, niin kun vety ei ole varmaan jalostusasteeltaan kauhean suuri, mutta sitä vetyarvoketjusta, niin kuin selluarvoketjusta tulee uusia derivaatteja, se on vähän hankala sana, mutta sellaisia uusia tuotteita, mahdollisuuksia, kuten esimerkiksi tämä meidän biopolttoaineliiketoiminta, sehän on sellun derivaatta, eli raakamäntyöljy, joka on tähde, niin me käytetään se nyt uuden liiketoiminnan ja liiketoiminnan kasvattamiseksi. Olkiluoto 3 on tietysti merkittävä hanke, on ollut haastava hanke, on ollut yksityistä rahaa. Tämähän ei ole ollut koskaan niin kuin valtion rahaa, niin kuin aika useasti halutaan antaa ymmärtää. Meillä on tästä omistus 31% ja olen vakuuttunut siitä, että tästä tulee erittäin kilpailukykyinen toiminto siihen UPM:nkin fliittiin. Ja kaiken kaikkiaan se on tietysti Suomen huoltovarmuuden kannalta tärkeä, mutta se on myös yhtiölle tärkeä. Meidän sähkön tuotantokapasiteetti lisääntyy 50%, taas iso kasvuloikka. Ja kolmantena on nämä biokemikaalit, jossa UPM on oikeasti jäänsärkeä. Me tullaan tekemään ensimmäisenä maailmassa laajassa mittakaavassa tuotteita, joilla esimerkiksi vesipullo, joka on muovista, voidaan korvata täysin puupohjaisilla raaka-aineilla. Yhtäkkiä siihen ei käytetä öljyä, kaasua eikä hiiltä ollenkaan. Se pullo itsestään tulee tämän tehtaan glykoleista ja sieltä tulee sitä pettiä, petin raaka-ainetta, jota voidaan korvata, siis se hiileen pohjautuva raaka-aine. Tarra voidaan tehdä meidän biojalostamon biopolttoainelaitoksen naftasta filminä, jolloin se tarrakin tai se filmi, joka pannaan sen pullon ympärille, on puupohjainen ja viimeiseksi pannaan sitten siihen kierrätetty puumuovikomposiittikorkki, niin yhtäkkiä se pullo on täysin puupohjainen, joka on niin kuin lähtökohtaisesti äärimmäisen mielenkiintoinen. Toinen mielenkiintoinen avaus, jota me tehdään koko ajan, esimerkiksi auton renkaat, se musta, kumihan ei ole luonnonmateriaalina musta, vaan se mustahan on käytetty hiilimustaa, carbon black, englanninkielinen termi, niin me korvataan siinäkin hiilikaasuja ja öljy, jota tyypillisesti maailmassa käytetään, ja erittäin kiinnostava markkina. Meillä on jatkuvasti isot brand ownerit kiinnostuneita meistä. Autossa voi olla kaikki muut mustat kumiletkut, jopa pyyhkiän sulat, siinä on carbon blackia. Ja sitten monia muita käyttökohteita, ja tämän tehtaan valmistuminen kuvista näette valtava vauhti päällä siellä. Ensi vuoden loppuun päästään siihen komissiointivaiheeseen ja sitten käyntiin. Me mietitään koko ajan biopolttoaineen liiketoiminnan kasvattamista. Siitä on tullut meille kannattava. Se alkaa olla 400 miljoonan liikevaihto ja sitä merkittävästi kasvattaa. Meidän hankesuunnittelu on menossa Rotterdamiin tällä hetkellä ja sekin pohjautuu UPM-integroituihin raaka-aineisiin. Eli ne raaka-aineet, mitä me hallitaan, niin me tullaan tekemään, koska tämä liiketoiminta tulee olemaan pitkälle raaka-ainepeli ja sitten tietysti mitenkä korkealaatuista polttoainetta voi tehdä, jotta se hiilivähenemä on mahdollisimman suuri. Tästä meillä on menossa on tämmöinen perussuunnitteluvaihe menossa, jossa kaikki asiat tietysti pannaan yhteen sitten niin markkinapäästä, regulaatiopäästä, raaka-aineista kuin teknologiasta. Raflatakkia me on lähdetty kasvattamaan pieni askeli, mutta merkittävä askel tässä AMC-akvisiittiossa, joka me tehtiin Saksassa tänä vuonna,
on se, että me tuotiin itsellemme uuden erikoistarroja luovan segmentin, tämmöinen niin sanottu Viscom, tyypillisesti linja-autojen kyljissä tai autoissa olevia isoja tarroja, mainoksia tai tarroja, niin se on tyypillisesti tämmöistä Viscom-liiketoimintaa. Ja me on luotu nyt itsellemme selvä kasvualusta, jota me voidaan nyt orgaanisesti, että sitten yrityskauppojen kautta kasvattaa kaiken kaikkiaan. Erittäin mielenkiintoinen kasvuhanke. Ja se myös parantaa meidän kilpailukykyä ja synergioita myös meidän niin kuin perinteisessä paperitarrojen ja muovitarrojen valmistuksessa. Kaikki tämä meidän toiminta perustuu siihen, että me luomme kestävää tulevaisuutta kestävillä keinoin. Ja oikeastaan tässä on ne meidän keinot, millä tavalla me osallistutaan siihen, että meidän luonto, ilmastonmuutos, monimuotoisuus on kunnossa. UPM:ssähän on ollut monimuotoisuusstrategia vuodesta 1998. Niinä vuosina, kun Suomi ei keskustelu eikä Eurooppa keskustelu vielä monimuotoisuudesta ollenkaan, niin me jo ymmärrettiin, että tämä tulee olemaan iso asia. Mä näytän kohta sellaisen kuvan, jossa mä haluan vielä laventaa meidän kaikkien ajattelu, että tämä ei ole pelkästään nyt monimuotoisuus eikä ilmastoasia, vaan tämä on vähän laajempi asia kaiken kaikkiaan. Meillä metsät on tietysti iso vaikutuskeino. Meillä esimerkiksi Uruguayhin on rakennettu 50 miljoonan CO2-tonnin hiilivarasto. Ja niin kauan kuin se tehdas ja kaksi tehdasta toimii, ne hakkaa puita vähemmän kuin vuosittainen kasvu, jolloin se 50 miljoonan hiilivarasto säilyy hyvässä kunnossa ja itse asiassa kasvaa, koska me ollaan sitouduttu siihen, että me hakataan vähemmän kuin me kasvatetaan. Suomessa, jos me kaadetaan puu, niin me istutetaan 4 tilalle ja sitä kautta varmistetaan se, että suomalaiset metsävarat kasvaa edelleen, joka on tietysti erittäin iso ratkaisu tässä hiilinielukeskustelussa. Hiilinieluthan ei per se niin kuin pitkällä tähtäimellä parane sillä, että me lopetetaan hakkuut, vaan päinvastoin meidän pitää hoitaa metsiä niin, että ne pysyy terveinä ja ne kasvaa enemmän. Ja siihen pitää lisätä sitten tämä luonnon monimuotoisuuden elementti. Päästöjen vähennykset UPM:ssä me ollaan sitouduttu 65% päästövähennyksiin 2030 mennessä, ja siihen meillä on jo tietynlainen laskenta. Me ollaan itse katsottu, mitä hankkeita, millä tavalla kustannustehokkaasti se voidaan tehdä. Me ei ole heitetty vaan lukua. Jotkut sanoo meidän kilpailijoista ja toimialoista, että 100%. UPM-läinen tapa on se, että meillä täytyy olla tämmöinen insinöörilähestyminen siinäkin, että me pystytään toteuttamaan ja me tiedetään, että 65 on täysin realistinen ja jopa erittäin kustannuskilpailukykyisesti. Ja viimeisenä on tietysti tämä, mistä jo aloitin puhumaan, on tämä korvaavuus, että me korvataan fossiilisia raaka-aineita. Tämän ilmastonmuutoksen ja monimuotoisuuden muutoksen suurin haaste on fossiilisien raaka-aineiden käyttö. Ja siitä me puhutaan vähemmän, me mietitään kompensaatioita, me mietitään vähentämistä, mutta se suurin haaste on se, että me pystytään korvaamaan näitä fossiilisia raaka-aineita. Ja siinä tietysti meillä on suuri mahdollisuus, mutta myös vastuu. Tässä palaan siihen, mitä UPM on nyt uutena strategiana sanonut siihen, että ei riitä pelkästään, että puhutaan ilmastosta, ei riitä pelkästään, että puhutaan biodiversiteetistä. Vesi tulee olemaan varmasti yksi merkittävistä keskusteluaiheista Euroopassa, Aasiassa, Pohjois-Amerikassa, Latinalaisessa Amerikassa, Afrikassa. Ja tässä pitää olla selkeä strategia. Me luodaan nyt koko ajan sitä strategiaa. Me muun muassa ilmatieteen laitosten kanssa maailmanlaajuisesti tutkitaan koko ajan meidän toimintaympäristöämme, onpa se sitten siellä Uruguayssa tai Suomessa tai Pohjois-Amerikassa tai Keski-Euroopassa, millä tavalla meidän tuotantolaitokset pärjää, kun ilmasto muuttuu, veden määrä, paljonko vettä sataa, mikä on vesi, pohjaveden määrä, niin me pyritään siinä olemaan erittäin tehokas ja on varma siitä, että meillä täytyy olla tasapaino näiden 5 asian kanssa. Se on ilmasto, biodiversiteetti, vesi, maaperä ja sen jälkeen vielä tämä yhteiskunnalle vaikuttavuus, se sosiaalinen aspekti siitä, että millä tavalla sitten huolehditaan siitä, että kansakunnat pärjää, on ne sitten täällä Suomessa tai Suomen ulkopuolella, niin kuin UPM:ssä on. Tämä on se, minkä UPM on tänä vuonna lanseerannut, tämmöisen UPM Forest Action-ohjelman,
ja se yhdistää nämä kaikki strategiat kokonaisuudeksi. Ja tästä on mun mielestä hyvin paljon kyse Suomesta, että me niin kuin poukkoillaan ennallistamisen kanssa ja välillä poukotaan sitten sinne hiilinieluihin. Me niin kuin, meillä ei ole semmoista selkeää strategista ajattelua siitä, miten Suomi haluaa olla vaikuttamassa EU:ssa. Nyt pitää jotain jollain tavalla laittaa jarrua tähän keskusteluun ja tehdä sitä aidosti kokonaisuutena ja hakea kokonaisuuksia, kokonaisstrategiaa. Ja mekin ollaan siinä vahvasti mukana ja halutaan olla mukana. Yhtiön, oikeastaan mä pomppaan tässä muutama sekunti aikaa, niin pomppaan eteenpäin. Strategiamuutos, tämä transformaatio on johtanut siihen, että jos katsotaan tätä vasenta laitaa, meidän liikevoitto on koko ajan kehittynyt ja se tulee pitkälle toimintamallista, kulttuurista, luottamuksesta, strategiasta, miten me toteutetaan määrätietoisesti, pitkäjänteisesti omaa strategiaamme. Ja niin kuin näistä kuvista näkyy, niin yhtiö on vahva taseeltaan, yhtiö on erittäin vahvassa kunnossa, kun katsotaan vaikka return on equityä tai liikevoittomarginaalia. Meidän investointi, ensimmäinen tämmöinen iso kasvuinvestointiaalto nyt sitten tämän ja ensi vuoden aikana tulee täyteen. Ja tietysti me ruvetaan miettimään seuraavaa, koska se kassavirta, mikä näistä tulee yhtiölle, niin se antaa meille mahdollisuuden tasapainosti katsoa meidän kassavirtaa, hyvää kasvavaa osinkoa. Tehdään hankkeita, joilla on pitkän jänteen kasvumahdollisuudet ja kannattavia hankkeita ja pidetään tase vahvana. Se on se kolmen kohta, millä yhtiö tekee ja tämän jälkeen varmasti alkaa seuraava investointiaalto jossain vaiheessa. Yhtiön arvo on muuttunut, jos TSR:llä, Total Shareholder Returnillä, eli sillä omistaja-arvolla mitataan 2010 ja tänä päivänä se on 7-kertaistunut. Tähän haluan päättää oman osuuteni ja taisin mennä muutaman sekunnin yli.